tuohon päin. Tää on vielä kiinni tuolta. Niin on. Niin onko se jos sieltä hakattu irti vielä? Se on. Käy vaan piipahtaa pihalla. Kato! Kato! Missä pihalla? Mulla äsken ton jennasta ja lähin vasta. Luostaa menemään. Paha ilmanliinu, niin. Mikä? Mikä paha ilmanliinu? Mikä se on? Se on se hyvä ilmanliinu vastaksi. Mä en tiedä mistä te puhutaan. Ei mekään. Yhtään puhutaan. Me vaan puhutaan. Kuulostaa hyvä. Se on joillekin vaan niin vitun hannu. Oh. Palo palaa. Mikä? Mikä on? Asille voidaan. Niin. Se varmaan helpottaisi, jos nousit tästä päältä pois. Ei ole. Ei. Se vaan matto pois. Mistä te nyt puhutte? Ei, me mistään ihmeellistä. Vähän lämpimikseen höpötellään, kun täällä on kylmä. Me tultiin tekemään työtä. Niin, joku luulee, että me tehdään jotain. Sitten sinne. Vähän ahdasta kolmelle. Muiku! Muiku! Ai eka. Minkä patteri? Häh? Patteriko? Ei patteri. Sponsori tai ko? Sitä voi juoda, kun se on Rautaa väliin. Seuraavaan väliin. Sinne. Niin. Siitä. Nyt sitten syrliin. Tuosta seuraavaan väliin. Anne, ottakaa. Oli hyvä. Se helpompi, jos menee tällä niin täältä aina loveista. Niin, saa näillä isommilla. Ihan. Isommilla. Ja näin päin, niin saa enemmän vipua sitten. Nyt. Mitä? Tosi. Ei! Rupes tapaa. Hei, mutta se pitää hakata tuolta tuo. Sieltä se vielä kannaa. Kannattaa. Niin sä otat sieltä pois. Ei täällä olekaan niin kylmä kuin täällä tekee. Joo, ei. Onksesta. Tuo ei vaan sattu. Mitä? Kuha ei sattuisi. Kuhaa uistista. Kuha uisti. Saatko sä tuolta päästä sitä? Joo, saamme. Niin nuo meidän täytyy siirtää. Silloin tulee tosta alas, muuten ei riitä tätä tuoda vittuus luottaa niitä. Mistä se on? Se kato täältä vielä. Pitäis saada tuolta päästä niinku. Lähtee sinne. Tuo ei kestä päähän. Mikä? Tuolla kanaa, niin helvetti. Niin joo. Täällä on joskus Ei se näyttää, kun se lähtee pois. joku kerran vähän lämpimänä joskus. Sehän lähtee pois. Sulla on tämä styroksi tästä. Niin on juu. On käynyt joku aika lämpimä. Sehän lähtee kato pois siitä kumminkin. Ei sillä on väliä vaikka se vääntää. Niin, mutta sitä vasta ei voi päähän. Niin. Se muuta. Laittaa puukkosahalle. Ei se voi olla kumminkaan kantava, kun se on noin. Ei se Tapoista. olekaan, kun se on tonne. Niin. Laittaa puukkosahalle.
Eikö paljon mukavampi nyt olla siellä, kun siellä ei ole 600 kiloa tavaraa? Joo. Nyt mitä silloin niin on noin rauhat, mitä tänään haettiin. Kun tuosta kupaat väliin, niin se ei kestä niinku... Saataisiko me samalla lailla kuin eilen me tehtiin mitä perkeekele kun tuossa tuo patteri. Tässähän ajettuu siitä ennen patteria kato poikki tonne, niin saatais nostettua tää ylös. Missä meillä on puukkoset tuossa on? Saadaanko me tämän ei me saada, kun se ei oo, kato siitä. Se on edelleen sama. Pitäis oikein kato akku, se on sisällä lataaks, mä käyn hakee sen. Okei, voidaan saada näin. Jätkä rupes. Tuo ei kato kestä jos siitä tämä vääntää, että Mikä tää? vääntyy vaan tuo rauta, se ei lähde tuo levy. Niin? Tuossa haastaa. Formularengas. Ja siinä. Sidestä. No, vesikin rannassa. Oh! Tämä mökkö passimaan. Miten tämä on niinku tarkoitus ottaa pois? Onko se alareunaa vettää niinku tonne? Varmaankin. Takkien kanssa. Niin tämä putki tulee mukaan. Tiedätkö sitä putki? Mitä siellä tapahtuu? Tätä on apupyörä pois. Jaa! Ei voi tuoda kameraa eteen. Kuinka paljon kelloa? En minä tiedä. Mitä ne kellolla? Ei mene. Ai sieltä nurkasta päin. Helpompi lähteä sieltä nurkasta ajamaan. Taasko meidän tuotanto? Kato, se tippui lattiasta asti. Lähti kuorista irti. Nyt se on zoomaus 10